Monet ensimmäistä kertaa tällä merkittävällä paikalla, joten on syytä tuoda esiin historiaan liittyviä vaiheita. Kotiseutumme on meille edelleen tuttu, läheinen ja unohtumaton. Se on muistoissamme, se on historiamme. Kivennapa, että jonka rajan pituus oli yli puolet Kannaksen vanhasta rajasta. Noin 10 000 asukasta asui sen 50 kylässä. Kivennapa bila Muuttuneenakin on maisemallisesti yhdistettävissä mielissämme. Nuo pitäjän 140 järveä ovat entisensä. Nokapaisema. Kirjailijoiden Erik Södergranin, Olavi Paavolaisen, Ilmari Tinian ja meidän kaikkien kivennapalaisten kulttuurimaisemat Lansa on ollut tärkeällä sijalla. Sijaitseehan tätä ikivanhan Viipuri, Pietari, Kauppa ja Sotatien varrella. Näisestä Linnanmäestä ovat eri aikoina olleet kiinnostuneita niin rauhan kuin sodan miehet. Aina sodan hävityksen ja murheenpäivien jälkeen ovat tällä mäelle kokoontuneet ne ihmiset, joilla on ollut uskoa huomiseen korkeimpaan, uskoa parempaan. Kirkkoja on rakennettu vuosisatojen aikana paljon. Ensimmäinen kirkko lienee rakennettu noin 1445, toinen 1672 ja viimeinen 6. kirkko on rakennettu 1804 vuoden takaa. Kornina Silenia Kivennapi. Nainen ja mies ovat täällä elämänsä uurastaneet sukupolvesta toiseen ja ovat luoneet vaurauden ja kulttuurin, joilla Suomessa menestyneet yleensä elämässään hyvin. Synnyin seutu ja entinen kotipitäjä on kuitenkin tärkeällä sijalla heidän mielissään. Kaikessa on auttanut se kulttuuri ja monipuolinen yhteistyö ja entisillä kotipaikoilla käynnit ovat merkinneet paljon. Käyntinen ovat viesti ja yhteistyö, jota on saatu aikaan. Vuonna 1991 alkanut kenties historian muutokset säteilevät myönteisiä vaikutuksia myös kanssakäymiseen. Yhteysväylä muuttuu ja kehittyy vilkkaan kulttuurin sukupolvien työlle, menneelle sukupolven työlle. Seisoissamme juuri milloin ilon ja onnen hetkinä tai suuren murheen murtamina. Risti ja portti on nyt rauhoittavana aikojen taakse kivennapalaisten sydänten tuntoja. Tekstit kuuluvat. Tällä Pietarin kivenriistanolla kiitän tekijää hyvin ja ammattitaidolla toteutetusta työstä. Kivennapalaiset
ja alueen johtamme huomiota. Tässä vierellä upeat on muistanut kotiseutuaan, ja tämä kertoo leikkini lempeni lehto puolesta tämän muistomerkin hoitoonne ja valvontaanne. Toivon Kunnioitetut suomalaiset vieraamme. Мы сегодня собрались здесь Kirkonmäelle kunnioittaaksemme menneiden sukupolvien muistoa. Kunnioitettujen ja sen historiahan on muuttunut, on tullut mahdolliseksi tämän muistomerkin paljastaminen. Kivennavan kaatuneiden sankarivainajien muistoa kunnioittaen Hollolan sotaveteraanit ry. Sukupolvet täällä eläneet. Se pellot ovat raivanneet ja kylmäneet. Monissa yhteyksissä tuotu esille. Hän korosti erikoisesti kaikissa tilaisuudessa on johtamassa. Tässä tilaisuudessa on tullut niin monesti esille kotihistoriamme. Melkisen sotaretken päätti Suursaavessa, niin hän alkoi sen sanoilla: Isiemme Jumala on suot meille suuren voiton. Ja näissä merkeissä olemme tosiaan tänne kokoontuneet ja olemme myöskin itsekin lapsuudesta alkaen vuosisataisesta toiminnasta kodin, uskonnon ja kotiseudun puolesta kiittäen Pojallin poikain huolto ry. Mutta nyt aloitamme liturgisen ajatuksilla, sanoilla ja töillä olen pyhän tahtosi rikkonut taivaan lehdissä. Olet luvannut armosi ja laupeutesi kaikille vaivaisille syntisille. Ja tämän äänen me kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. Ja katso, heille ilmestyivät Mooses ja Elias, jotka ja tahdot, että sinua hengessä ja totuudessa lähestymme.
joka teidän edestänne vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi, niin usein kuin te sille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaan kanssanne.